Jussi Tapola, tänään on hieno ja historiallinen hetki, viimeinen paikallisottelu Hakametsässä Ilvestä vastaan. Minkälaiset on joukkueen tunnelmat? Aistiiko tän illan ottelun tuolla kopissa? No kyllä se aistii tässä aamujäällä jo ja tuolla aamulla kun tultiin hallille, niin aistii, että on erityinen ilta tiedossa ja tietysti silloin se valmistautuminen oikein lailla on pääasiassa, että osataan nauttia siitä hetkestä, mutta löytää kuitenkin se jääkiekkopeli sieltä, ettei mennä siihen tavallaan kaikkeen muuhun liikaa mukaan. Niin, Hakametsä on tänään loppuun myyty ja varmasti tunnelma on käsin kosketeltava. Onko niin, että mieluummin yli kuin ali? No pitää sopivasti, että monesti tämmöisissä isoissa peleissä, jotka erottuu sieltä muiden keskeltä, niin siellä pitää olla semmoinen niin oikeanlainen jämäkkyys siinä mukana ja tietysti semmoinen rentous, mutta ettei liikaa tavallaan mene sitten paineisiin tai jännitykseen tai yritä pelaaja liikaa rentouttaakaan itteensä, vaan osaisi niin kuin suhtautua tähän hienona jääkiekkopelinä, missä saa parastaan irti ja niitä me tietysti käsitellään tuossa palaverissa sitten. No, Tapparan peli on ollut hyvin tasapainossa viimeisissä otteluissa, niin minkälaisia asioita on nyt painotettu joukkueelle tän illan otteluun? No tulee huippukuntoinen Ilves vastaan, he on erittäin luisteluvoimainen tällä hetkellä ja hyvin pelinopea joukkue. Ja voisi sanoa, että jos viimeksi Portti oli hyvin kamppailuvoimainen joukkue, niin nyt tulee hyvin luisteluvoimainen ja taitava joukkue vastaan. Ja pikkasen täytyy muutamia asioita painottaa ja ehkä jopa muuttaa ja pitää kuitenkin sitä omasta perussapluunasta kiinni. Niin kuten kaikki tietää, niin loukkaantuneiden lista on erittäin pitkä. Onko kokoonpano muutoksia tulossa tän illan otteluun? No joo, mennään neljällä täydellä kentällä, että Merellä Valtteri tulee sentteriksi ja saadaan Salonen mukaan peli ja Hamara pelaa varmasti, niin meillä on back-to-back peli tässä näin, niin saadaan kaikki jätket, ketkä on terveenä, niin mukaan pelaamaan. Kiitos Jussi ja nauttikaa illan ottelusta. Hyvä, kiitos.